Totta vai väärin? Akkutyökalun akku ei huonone, vaikka sen jättää laturiin yöksi. Tämä on totta, sillä uudemmat laturit kyllä sammuttaa sen virran, kun akku on täynnä. Torx-kärjellä voi korvata kuusiokoloavaimen. Väärin. Torksi ja kuusiokolo ei ole samoja. Sahausjälki on aina siisti, jos terä on uusi. Väärin. Akkutyökalun akkua ei kannata säilyttää pakkasessa. Joo, totta. Iskuporakoneella voi korvata poravasaran betonissa. Väärin. Iskuporakone hakkaa sitä terää eri tavalla ja tehot ei kyllä riitä betoniin. Akkutyökaluissa isompi volttimäärä ei automaattisesti tarkoita enemmän voimaa. Totta. Kärkien kuluminen johtuu useimmiten käyttäjästä, ei ruuveista. Totta. Vääntö, kulma ja ote ratkaisee, ei se pelkkä ruuvi. Kaikissa ruuvimeisselikärjissä on sama kovuus, merkillä ei ole väliä. Väärin. Ruostuneita pultteja kannattaa lämmittää irrotuksessa. Joo, oikein. Lämmittäminen on usein ainoa tapa irrottaa hapettunut kierre. Kommentoi oma väite tähän videoon ja otetaan se seuraavaksi.